Esa Hynynen, urheilufysiologian asiantuntija Huippu-urheilun instituutti KIHUssa. Tervetuloa keskustelemaan kestävyysurheilusta, kestävyysharjoittelusta, joka on sun ominaista osaamisaluetta. Kiitoksia kovasti. Tästähän on aina mukava pohdiskella, että niin mitä tämä nyt meinaa ja mitä sille pitäisi tehdä. Yes. Tosiaan tänään siitä kestävyydestä puhutaan ja pyritään olemaan sillä tavalla käytännönläheisiä ja sit luonnollisesti myöskin miettimään asioita pelastusalan näkökulmasta. Ja ennen kuin hypätään varsinaiseen aiheeseen, niin kertoisitko kuulijoille, katsojille, että kuka olet, mitä teet ja ehkä pikkusen omaa historiaa kestävyysurheilun, kestävyysvalmennuksen parissa? Joo, no niin, eli tosiaan Esa Hynynen nimi ja syntyperäinen savolainen, joka on kuitenkin nyt jo elänyt yli puolet elämästään Keski-Suomessa Jyväskylässä. Eli koti löytyy tuolta Laajavuoren juurelta. Ja kestävyysurheilu sillä lailla ollut lähellä, että niin aikoinaan silloin, nyt jo reilusti yli 50-vuotias kaveri, mutta silloin nuorena miehenä niin kilpailin maastohiihdossa kansallisella tasolla, eli ei mitään asiaa, niin kuin, että olisi puhuttu huippu-urheilusta sinällään, mutta niin sieltä semmoista omakohtaistakin kokemusta kestävyysurheilusta oikein. Ja sitten olen toiminut valmentajana lähinnä maastohiihdossa, jossain vaiheessa ampumahiihdon puolellakin pikkasen, mutta niin nimenomaan se valmennustoimintakin kestävyydessä yksittäisiä urheilijoita ja sitten olin tuossa Hiihtoliiton nuorten porukassa niin valmentajana mukana, aluevalmentajana ja niin tämmöisen niin nuorten B-maajoukkueen valmentajana oikeastaan. Ja edelleen harrastan sitä valmennusta. Kestävyyslajit sitten taas liittyy töihin paljon, eli teen paljon yhteistyötä kestävyysurheilijoiden kanssa niin kuin ihan ammatikseni. Mulla KIHUssa lajeina on missä on mukana, niin on maastohiihto, ampumahiihto ja kilpakävely. Eli juurikin eilinen päivä meni tuolla Hipposhallissa radan varressa ja sitten koneen ääressä mitattiin kilpakävelijöitä ja tehtiin kestävyystestejä. Eli sillä osin niin kuin liikuttiin ja kestävyyden ohella niin nyt viimeisiä vuosia oikeastaan tai ennen Tokioa huoli tuli tuosta erityisolosuhteista, eli miten ihminen kuumassa ja ennen kaikkea urheilija kuumassa pärjää ja ne suoriutuu sitten ja sitä pohdittu ja koittanut kaivaa viimeistä tietoa niin, että sitten osataan valmistautua hyvin siihen. Ja Tokion jälkeen Pekingissä oli sitten kylmät ja kuivat ja korkealla olleet olympialaiset, eli mentiin ääripäästä toiseen ja pohdittiin taas sitten, että mitä se tarkoittaa. Mutta tämmöisellä taustalla. Kiitos tästä ja mennään tosiaan tuohon kuumassa työskentelyyn, mikä tietenkin on niin kuin iso juttu pelastusalalla, niin mennään siihen ehdottomasti tässä keskustelussa, mutta jos lähdettäisiin siitä liikkeelle, että mistä semmoinen hyvä kestävyyskunto noin niin kuin fysiologian kannalta rakentuu, jos semmoisen jonkunnäköisen tiivistyksen heittäisit? Joo, no sehän siellä puhutaan, ehkä keskeisin ominaisuus on maksimaalinen hapeuttokyky ja se kuvastaa niin kuin sinällään sitä, että miten muutaman minuutin ajan pystyt kuinka kovalla teholla työskentelemään, että mikä on sun elimistön kyky siinä suoritustavassa, mikä sitten on kyseessä, niin jaksaa sitten pitemmän aikaa, eli siirtää happea tuolta hengitysilmasta tuonne verenkiertoon, kuljettaa se sieltä työskenteleville lihaksille, hyödyntää siellä aerobisen energian tuotantoon ja ottaa ulos vatteja sieltä koneesta sitten reippaasti. Se on ehkä se isoin asia, ja kun se hapenkuljetuskapasiteetti on keskeinen, niin kokonaisverimäärä on siinä tärkeä sitten. Sitten tulee, kun työskennellään pikkasen pitemmän aikaa, niin tulee tämmöiset kynnysominaisuudet tärkeiksi. Puhutaan suomalaisista aerobisesta ja anaerobisesta kynnyksestä. Ne on varmaan ne yleisimmät nimitykset näille ilmiöille sitten, ja millä jaetaan vähän kestävyysharjoitteluakin suomalaisessa kestävyysvalmennuksessa. Sitten tulee vielä tämmöinen tärkeä juttu kuin taloudellisuus, eli
vaikkapa jos ajatellaan, että mitataan sitä kestävyyssuorituskykyä pyöräillen tai juosten, niin jos sulla on kova tausta pyöräilyyn, niin varmasti pyöräillen teet kovemmat tulokset kuin juosten ja taas toistepäin. Että se laji pitää tietää, mitä sillä hapella tekee. Tämä oli erittäin hyvä tämmöinen intro-vastaus sillä tavalla, että tässä on monia asioita, mihin tullaan menemään tämän keskustelun aikana tarkemmin, niin tämä oli oikein loistava. Ennen kuin mennään enemmän pelastusalaan, niin minkä takia ihan jokaisen ihmisen kannattaisi pyrkiä semmoiseen hyvään kestävyyskuntoon? Mitä hyötyä siitä on? No joo, ihan tämä yleinen jaksaminen, niin sillä että sä selviät niin kuin elämästä normaalisti ja pystyt nauttimaan siitä, niin se on olennainen osa varmasti tätä. Että jossain tuolla 2-30 asti, niin meillä nyt ihan luontaisestikin kehittyy jollain muotoa kestävyys riippumatta oikeastaan mitä tehdään, niin varmaan niin kuin ollaan ikään kuin uran huipulla sillä tavalla, mutta siitä eteenpäin alamäki on sitten edessä ja kestävyys heikkenee ja sitä myötä jaksaminen ja mistä se lähtee heikkenemään, niin sillä on tietysti olennainen merkitys ja kuinka paljon sitä heikkenemistä pystyy jarruttaa. Että itsellä on tässä vaiheessa nimenomaan tämmöinen näin niin kuin heikkenemisen jarrutusprojekti käynnissä, että pyrin kuntoilemaan sen verran. Jaksan hyvin töissä ja vapaa-ajalla. Joo, tämä niin kuin heikkenemisen jarrutusprojekti on tärkeä myöskin niin kuin totta kai ihan kaikille, mutta sitten kun mietitään pelastusalalla, missä eläkeikä on paljon korkeampi nykyään kuin mitä se oli vielä joku aika sitten, niin juurikin tämän jarruttamisen kanssa me siellä myös tehdään paljon töitä. Hypätään tästä sitten pelastusalan toimintaympäristöön, ja kun mietitään palomiehen ammattia, niin se fyysiset ominaisuudet, mitä siellä vaaditaan, niin ne on aika sillä tavalla monipuolisia, että missään ei tarvitse olla todellakaan niin kuin huippu-urheilijan tasoa, mutta pitää olla tasaisesti hyvä monessa jutussa, ja tämä pätee myös kestävyysominaisuuksiin, niin miten sä lähtisit rakentamaan tai rakennuttamaan palomiehelle sitä kestävyysharjoittelua, että jos siellä pitäisi olla kuitenkin niin kuin jonkunnäköinen semmoinen maksimaalinen suorituskapasiteetti, pitäisi olla peruskestävyyttä, pitäisi olla todennäköisesti jonkun verran tätä taloudellisuutta, mistä mainitsit, niin ei varmasti ole olemassa mitään yhtä semmoista mallia, mikä käy kaikille, mutta onko jotain peruspilareita? No kyllä mä yhtenä näkisin tärkeänä sen, että sen kestävyysharjoittelut, siihen löytyy sellainen tavallaan niin kuin muoto, mitä on kiva toteuttaa. Että se ei ole pakkopullaa, että mun pitää käydä tekemässä jotain, vaan että mä haluan tehdä tätä. Niin se helpottaa hirveästi sitä itse harjoittelua sitten. Ja eri vaihtoehtoja on, mutta kyllä sitten taas niin kuin ammattia ajatellen, että siinä liikutaan jalkojen päällä, kannetaan lisäkuormaa, muutamasta 10 kilosta sitten pahimmillaan raahataan sitten mukana pelastettavaa henkilöä sieltä sitten ja hankalissa oloissa. Eli kyllä sinällään niin kuin se on hyvin monipuolinen urheilija, joka siellä toimii sitten niin kuin töissä. Et sitä lihaskuntoa pitää olla ketteryyttä, ei ole aina ihan varmaan helpoimmat tilat toimia, vaan pitää pystyä hyvinkin vaihtelevalla alustalla pärjäämään ja mönkimään ahtaissakin paikoissa välillä sitten ja välillä sitten pystyy juoksemaan rintarottingilla, että monenlaista varmasti kannattaa niin kuin miettiä siinä, että se on monipuolista se harjoitteleminenkin myös. Lihaskuntoa, ketteryyttä, kestävyyttä, erilaisia juttuja. Pystyisikö sä antamaan noista jotain esimerkkejä, että jos me puhutaan, että se maksimaalinen hapenottokyky on tärkeä, ja sitten ehkä, jos voi sanoa näin, niin toisella puolella sitten se peruskestävyys, ja sitten nämä ehkä kynnysalueet, niin pystyisikö sä antaa näihin jotakin, että miten maksimaalista hapenottokykyä parhaiten kehitetään, miten ehkä sitten sitä, että pystytään vaikka submaksimaalisella teholla toimimaan pidempiä aikoja ja toisaalta sitten taas se peruskestävyyspuoli. Joo,
Eli jos lähdetään sieltä helpoimmasta, mikä ei niin paljon hengästytä eikä tunnu pahalle, eli peruskestävyyspuoli, niin sehän kehittyy oikeastaan, kun touhutaan erilaisia asioita. Siihen jo semmoinen arkiliikuntakin, niin silläkin on isokin merkitys, että sitä on paljon. Että jo vaikka ei tulisi minkäänlaista harjoittelua muuten, mutta olet aktiivinen ihminen muuten, niin se jo vähän auttaa siihen puoleen. Mutta sitten tosiaan itse harjoittelu, niin siellä ehkä tyypillisesti puhutaan, että semmoinen 50% sieltä maksimihapeotosta niin karkeasti olisi pelissä, niin siinä vaiheessa se kehittää, kun se tämä on riittävän pitkälle. Ja ehkäpä peruskestävyysharjoituksissa, niin juoksussa se voi olla lähteä puolesta tunnista ja sitten joku pyöräilijä voi tehdä monien tuntien harjoituksia sillä alueella. Eli taas se tausta vaikuttaa paljon, se laji vaikuttaa paljon, mitä tehdään siinä. Mutta se on se oikeastaan kivijalka tuolle kestävyydelle sitten. Sitten siirrytään sinne, missä vähän enemmän hengästyttää ja tulee niitä hapotuksen tuntemuksia. Ja kun alkaa olla se tilanne, että ihan kokonaisia lauseita ei pysty puhumaan, vaan pitää hengästyä sen verran reippaasti, niin siinä vaiheessa jo sydänkin jyskyttelee aika reippaasti siellä ja ollaan lähempänä sitä maksimaalista hapeuttokykyä, puhutaan hapeutoharjoittelusta, niin niitä silloin tällöin sinne sekaan tyyliin, että vähän reippaampaa hengästymistä kuitenkin viikoittain tulisi sinne mukaan. Se voi olla vaikka sählyssä, se voi olla jos on jotain harrastaa jotain pallopelejä, missä sitä tulee, niin se tulee aika luontevasti. Tai sitten se voi olla joku suunniteltu X kertaa Y-minuuttia harjoitus. Aika yleinen on tämmöinen, puhutaan HIITistä, niin, eli High Intensity Interval Training, niin professori Rennestad on markkinoinut tämmöistä 4 kertaa 4 minuuttia, missä mennään noin 90% maksimisykkeestä. Et se on vielä sellainen, että se kyllä hengästyttää ja siinä joutuu työskentelemään oikein reippaastikin, mutta se ei vielä ole sellainen taso, että sitten kone sakkaa ja rupeaa tulemaan niin paha olo siitä tekemisestä. Ja tässä sitten tulee taas tämä, että ne kova intensiteetin kestävyysharjoitukset, niin sitä suositellaan vain terveille henkilöille. Eli on hyvä tiedostaa se, että jos on jotain, varsinkin tuolla sydän-verenkiertoelimistön puolella ongelmia, niin haasteita, niin ne kannattaa kyllä ensin selvittää, että on turvallista tehdä näitä kovia harjoituksia. Ja sitten tietysti tuohon, jos ajatellaan sitä kokonaisuutta, niin kyllä siellä sitä sellaista lihasvoimaa, lihaskuntoa kehittävää, niin kerta pari viikossa olisi hyvä olla mukana. Et jos katsotaan tuo UKK-instituutin terveysliikuntasuosituksia tai näitä, niin sieltä saa aika semmoisen peruskaavan siihen, että mitä tulisi tehdä, mutta sitten taas pelastaja on sen verran jo urheilija tietyllä tapaa, että mennään kuitenkin mieluummin siitä niin kuin ylöspäin jo vaatimustasossa. Mites näistä sitten, no ensinnäkin ehkä vielä sellainen tarkennus tuohon, kun tuntuu, että monille se, jos se kestävyysurheilu ei niin kuin luontaisesti ole semmoista mielipuuhaa, niin etenkin se peruskestävyysharjoittelu jää helposti pois, tai ei välttämättä pois, mutta sitä ei ole ehkä niin paljon kuin olisi ehkä hyvä olla, niin mainitsit tuossa sellaisen pointin, että se lähtötaso vaikuttaa paljon, niin vielä siihen semmoinen tarkennus, että onko tosiaan näin, että jos et ole vielä kovin, se oma kestävyyskunto ei ole vielä kovin hyvässä kondiksessa, niin kun, vaikka nyt katsotaan sitä pelastusalan mittaristoa, että olet siellä niin kuin lähempänä niitä raja-arvoja kuin reilusti yli, niin ei tarvita mitään 2 tunnin lenkkejä, eikö näin? Joo, näin kyllä. Eli se suhteutuu tavallaan kehittyminen siihen, että se harjoitus tuottaa riittävän haasteen elimistölle. Että se on sen verran iso stressi, että siihen pitää reagoida. Tämä hullu tulee tekemään tämän vielä toisenkin kerran ja pitää olla pikkasen valmiimpi siihen, jotta se ei tunnu näin pahalle. Ja sitä kautta lähdetään rakentamaan sitten erilaisia asioita. Lihakset vahvistuu, kenties verimäärää kasvatetaan, että jaksetaan pitemmän aikaa ja näin poispäin. Ja tuohon voisi ajatella, liittyy ehkä tämä että miten kovalla intensiteetillä tarvitsee mennä, niin meillä oli tuossa
siitä on jo vuosia aikaa, niin tässä yksi kollega väitöskirjatutkimuksessaan, niin meillä oli kuntoilijamaratonareita tai kuntoilijakestävyysjuoksijoita siinä niin kuin tutkittavana. Ja ensimmäinen, mitä tehtiin, niin ensimmäisten testien jälkeen heidät laitettiin harjoittelemaan hitaammin kuin mitä he oli tottuneet tekemään. Et siellä oli tyyliin 3-6 kertaa viikossa harjoitelleita, harjoitustiheys pidettiin ennallaan, mutta ne vauhdit tiputettiin. Ja olikohan se 4 tai 8 viikkoa, joku tämmöinen oli se alkujakso, missä niin kuin totuteltiin siihen säännölliseen harjoitteluun ja niihin erilaisiin kontrolleihin, mitä tässä oli. Ja he harjoitteli siis hitaammin kuin mitä he oli tottuneet harjoittelemaan, mutta heidän kuntonsa parani siitä huolimatta, vaikka heillä oli harjoitustaustaa kuitenkin. Mutta he harjoitteli oikeilla intensiteeteillä. Tämä on erittäin hyvä siirtymä seuraavaan kysymykseen, mutta mä otan vielä kiinni sieltä rasitustason toisesta päästä. Ja sä nostit esille tämän 4 × 4 minuuttia, joka on aika tämmöinen klassinen niin kuin, hapenoton harjoitus. Miten sitten se, että jos se 4 × 4 minuuttia ei kauheasti houkuttaisi, vetää niin kuin kieli vyön alla, niin saadaanko me vasteita jo, esimerkiksi tiputetaan vähän sitä toistomäärää siitä tai lyhennetään vetojen pituuksia, missä menee semmoinen, tähänkään ei tietenkään ole mitään, kun se on myöskin yksilöllistä taustat ja nämä, mutta missä pystytkö sanoa menee joku semmoinen niin kuin raja, että jos haluaa maksimaalista hapenottokykyä kehittää, niin mikä on minimi esimerkiksi joku intervallivedon kesto? Jo se peruskestävyysharjoittelu voi kehittää sitä maksimaalista hapenottokykyä, että riippuen taas siitä taustoista, että mikä se on. Mutta jos oot niin kuin kovakuntoisempi, niin lähtökohtaisesti silloin tarvit kovempia harjoituksia kehittyäksesi vielä kovemmaksi. Tää niin kuin, mä en osaa sanoa suoraan numeroina nyt sitten, että mitä ne on, mutta sitten tosiaan se, että niin puhutaan myöskin tämmöistä vauhtikestävyysharjoituksesta, joka on siellä hapeanotoharjoittelu ja sitten peruskestävyyden välillä. Ja siinä voisi ajatella, että myöskin kesto siellä on sitten sieltä ja väliltä. Et siinä voi tehdä vaikka 10 minuutin vetoja muutaman. Et tuolla, jos ajatellaan mä oon tuossa Ski Jyväskylässä pyörinyt mukana jonkun verran niin siellä junnut tekee vaikkapa tämmöistä 3 × 10 minuuttia vauhtikestävyyttä, mikä on semmoinen, että se on jo vähän semmoista reippaampaa menemistä, mutta siinä pystyy hyvin jutteleenkin vielä, mutta niin se ei lähde niin kuin tuntuun pahalta edes, mutta vähän niin kuin tuntuu kumminkin joltakin tekemiseltä oikeasti. Tämä ei ole ihan möngerrysvauhtia, vaan semmoista reippaampaa. Ja niin se antaa taas pikkasen ehkä enemmän potkua semmoiselle, sanotaanko, että hyväkuntoiselle ihmiselle. Yes, kiitos tästä. No sitten siihen, mihin jo äsken viittasit, eli kun juoksijoiden vauhteja oli tiputettu, niin kunto oli kuitenkin noussut, niin minkälaisia on semmoiset yleisimmät sudenkuopat, mihin tämmöiset ehkä tavoitteelliset kuntoilijat, joihin mun mielestä niin kuin taktiset urheilijatkin voidaan kyllä lukea, niin he törmää kestävyysharjoittelussa. Yksi on varmasti tämä, että mennään ehkä liian usein liian kovaa. Joo, ja siinä ehkä käy niin, että jos ajatellaan sitä kestävyysharjoittelun jatkumoa, että se on sieltä jostain hyvin kevyestä sinne äärimmäiseen puuskutukseen, niin nämä molemmat päät tulee lähemmäs toisiaan ja tehdään semmoista puolikovaa, mikä nyt tuntuu jonkun verran kumminkin, niin kuin, että nyt tässä tehdään jotain, mikä kuvasin nyt sen 3 × 10 minuuttia äsken, niin jos kaikki on sitä, että se on se vakiolenkki, käydään 10 juoksemassa sitten ja siinä menee vaikka 50 minuuttia sitten tai jotain, mutta se on hyvin tyypillistä, että se ei joku 48-52 minuuttia sitten se sama lenkki ja kaikki puuroutuu hyvin kapealle alueelle. Niin silloin se vahvistuu kyllä se tekeminen, mutta tiettyyn pisteeseen asti, mutta sitä pitäisi sitä skaalaa saada levitettyä. Sen huomaa hyvin herkästi, vaikka tämän itsekin tiedostaa kohtuu hyvin. Mutta sitten jos on välillä ollut taukoa sitten, niin kuin tuossa jossain vaiheessa, kun oli opinnot ja työt ja talonrakennukset ja syntyi 3. lapsi ja niin edelleen. Eli oli hyvin monenlaista. Varmaankin ne ruuhkavuodet kuvastaa sitä hetkeä aika hyvin.
niin ei siinä enää niin kuin lenkillä kauheasti 3 tunnin pitkiä rauhallisia PK1 tehty. Et se oli hyvin hätäisiä ja jos joku lenkki tehtiin, niin se oli semmoinen joku puolikova, missä jonkun verran hengästyttiin ja tuntui hetken vähän niin kuin pikkasen pahallekin paikka, mutta ei todellakaan niin kuin ollut semmoista laajaa tekemistä. Ja se on varmasti niin kuin se kaikkein tyypillisin moka. Ja sitten se on vain ja ainoastaan sitä yhtä ja samaa. Et sitten ei tuu vaikkapa semmoista pelityyppistä, missä olisi suunnanmuutoksia ja erilaisia intensiteettiä, ripeitä pyrähdyksiä väliin, vaan se menee hyvin monotoniseksi sitten kaiken kaikkiaan se tekeminen. Joo, ja tietenkin tässä monotonisuudessa on sitten, ei pelkästään kestävyyden kannalta, vaan anteeksi, on omat juttunsa sitten esimerkiksi sen, niin kuin miten se rasittaa tuki- ja liikuntaelimistöä, että siellä on nämäkin asiat sitten vielä huomioitavana. Jos mennään takaisin vielä sinne niin kuin työnomaisuuden alle, niin palataan siihen, kun nostit tämän kuumassa työskentelyn, minkä parissa olet tosiaan tehnyt töitä ja muidenkin ääriolosuhteiden, niin jos palataan sinne, ja vaikka onneksi näitä niin kuin tulipalokeikkoja ei ihan hirveästi enää nykypäivänä ole, eli jouduta semmoisiin ääriolosuhteisiin ihan niin usein, mutta sitten kun joudutaan, niin sitten toki joudutaan ja se valmius pitää olla. Mutta sitten toinen asia, mitä me on hankkeessa mietitty, on sitten tämä niin kuin kesä- ja hellejaksot, yleisesti korkeammat lämpötilat ja se, että kun me tiedetään, että minkälaisia varusteita tuolla joudutaan pitämään ihan vaikka jollain perusraivaustehtävillä, niin se on kyllä iso se lämpökuormitus siinä, mitä tapahtuu, niin miten, tietenkin hyvä kestävyyskunto itsessään niin kuin parantaa sitä jaksamista siellä kuumassa työskennellessä, mutta miten siihen kuumassa työskentelyyn voisi valmistautua? Miten siitä voi tehdä itselleen helpompaa? Joo, no tosiaan se ihan pelkästään tämä kestävyyskunnon kehittäminen, niin se lisää sitä verimäärää, se lisää ennen kaikkea plasman määrää, eli voi olla, että näyttää siltä, että tulee tämmöinen niin sanottu kestävyysurheilija-anemia, että hemoglobiinipitoisuus on pienempi, kun sitä todellisuudessa onkin enemmän sitä hemoglobiinia siellä, mutta kun se mitataan grammaa per litra, suomalaisittain ilmoitetaan, että se on vaikka 145 grammaa per litra, niin se on aiemmin ollut vaikka 155, mutta että sen kestävyysharjoittelun myötä se on tippunut sieltä. Niin siinä käy niin, että sinne kerääntyy nestettä elimistöön enemmän. Että se on laimeampaa, mutta todellisuudessa sitä verta on sitten litramääräisesti enemmän ja sitä kautta sitten jaksetaan paremmin. Mutta kun kuumassa työskennellessä sitten tarvitaan jäähdyttää elimistöä, että jos se lähtee korelämpötila rupeaa nousemaan kovin korkealle, niin sitten tulee uupumus, lämpöhalvaus pahimmillaan ja työskentely päättyy kyllä siihen, että se pitäisi pystyä pitämään riittävän matalalla, alle 40 asteen joka tapauksessa, niin silloin ollaan vielä hyvinvoivia sulla urheillessakin tai työskennellessä. Ja kun se hikoilu on kaikista keskeisin tapa poistaa sitten sitä kuumuutta sieltä kehosta, silloin kun on vaatteet päällä, niin tietenkin tuo hankaloittaa sitä, että niin sen hien haiduttaminen on vaikeaa. Ja kun se nimenomaan se haiduttaminen olisi se tapa, millä kun neste muuttuu kaasuksi, niin se sitoo lämpöä paljon. Niin sitä pitäisi pystyä tekemään, mutta se, että me menetetään paljon nestettä joka tapauksessa sitten, pystyttiin me sitä haiduttamaan tai ei, silloin kun työskennellään kuumassa, ja jos me menetetään paljon sitä nestettä, niin sitten tulee taas ongelmia siinä elimistön toiminnassa. Et siinä mielessä se, että meillä ne nestevarastot olisi isoja, niin sillä olisi paljon apua siihen. Ja sitten toisaalta myöskin tämmöinen lämpömukavuus, eli kuinka sinut olet toimimaan siellä kuumassa, että miltä se tuntuu sitten, niin se on iso asia, mihin on urheilussakin ajateltu, että siihen pitää pyrkiä nyt pystyä vaikuttamaan jotenkin, ja siihen on se tottuminen siihen, että oot niin kuin sopeutunut niihin olosuhteisiin, missä sä urheilet sitten. Että oot tottunut tekemään siellä kuumassa sitten niitä töitä, kuumassa urheilemaan. Niin se tämmöinen ehkä enemmänkin psykologinen juttu, että se aistimukset on tuttuja ja niiden kanssa on pärjätty ennenkin, niin se on iso asia siellä.
Ja siihen tietenkin tämä, että niin altistetaan itsemme sille kuumalle, niin se on se tapa, millä siihen pystyy sopeutumaan. Ja jos ajatellaan nyt, mitä tässä on viime aikoina tapahtunut, niin tosiaankin kuumat kesät on myös meillä niin kuumempia kesiä. Et sitä on niin kuin enemmän tarjolla ja sitä kautta niin ehkä koettelee meitä enemmän. Osa meistä sopeutuu helpommin sinne kuumaan kuin toiset. Toiset on ihan kotonaan siinä 30 asteessa ja toinen on täysin niin uupuneena siinä. Mutta jonkun verran sinne pystytään niin kuin tosiaan totuttelemaan ja tottumaan. Voi tehdä ihan täsmäharjoituksia tekemällä sitten jotain kestävyysharjoitusta siellä lämpimässä olosuhteessa. Eli niissä mä ajattelisin taas, että jos siellä on suunnitelmissa tehdä eri tehoisia harjoituksia, niin ehkä niitä kevyempiä harjoituksia mieluummin sitten siinä kuumassa olosuhteessa. Et silloin ei haittaa oikeastaan, vaikka watit tippuu jonkun verran siinä tekemisessä, mutta sitä kuuma-altistusta tulee kumminkin. Jos ei sitä kuumaa ole, niin sitten urheilijalle on markkinoitu semmoista, että voi tehdä normiharjoituksen päälle, että menee kuumaan kylpyyn tai saunaan puoleksi tuntia. Ja siinä se varmasti sekä se koren lämpötila että sitten iho, joka on suuri aistielin, niin se aistii sen kuumuuden. Ja siinä taas totutaan, että niin, tämä ei ole niin suuri uhka kuitenkaan, että mä pärjään täällä. Ja siinä tottuu olemaan tiettyyn pisteeseen saakka sitten. Että nämä on tämmöisiä asioita. Mutta tosiaan sitten se akuutisti, että jos ajatellaan, niin lähtötilanteessa olisi hyvä, että nestetasapaino olisi kunnossa. Silloin kun sä joudut siellä kuumassa toimimaan, niin jos sulla on valmis nestehukka, niin silloin raja tulee vastaan vähän aikaisemmin. Tietysti pitkässä suorituksessa täydennys suorituksen aikana. Pitkä vastaus. No se, mutta se on ehdottomasti niin kuin, aihe on tärkeä, koska jos me mietitään näitä suorituksia, niin kyllähän tuo kuumassa työskentely, niin se on sellainen asia, missä siellä on niin kuin oikeasti terveysriskejä sitten myös. Et sitten se, etenkin kun olosuhteet on sellaisia, että kun mainitsit tänne, että mennään jo valmiiksi nestehukkasena, niin se, että sä joudut johonkin tilanteeseen ja sanotaan nyt, että se on se tulipalokeikka ja et sä siellä pääse juomaan silloin, kun sä haluat. Että niin kun, siis totta kai niin kun, mahdollista liikkua ja näin poispäin, mutta kyllähän se optimitilanne on se, että silloin kun sinne mennään, niin ollaan siinä kunnossa, että pystytään suoriutumaan niin, että se niin kun, ainakaan siitä nesteytyksestä se ei jäisi tosiaan kiinni. Joo, ja eikä itse asiassa pelkästään fyysinen suorituskyky, vaan meidän aivojenkin suorituskyky on rajoittunut siellä kuumassa. Eli tiedetään se, että kun on tämmöisiä psykologisia tutkimuksia tehty, missä on erilaisia tehtäviä, niitä on tehty normilämmössä ja sitten kuumassa niin, että on altistettu pitkään kuumalle olosuhteelle, eli siis pitkään tarkoittaa tässä nyt 10 minuutteja, että sinne on joutunut semmoiseen selkeästi kuumaan olosuhteeseen sitten. Ja samantyyppisiä tämmöisiä ongelmanratkaisutehtäviä ikään kuin. Yksinkertaisista tehtävistä suoriudutaan ihan ok, mutta sitten kun joutuu tekemään pikkasen enemmän päättelyä, asioiden yhdistelyä, eli kognitiivinen puoli joutuu pikkasen isompia haasteiden eteen, tehdään hätäisempiä ratkaisuja, tehdään virheratkaisuja herkemmin. Ja puhutaan tämmöisestä workspace theorystä, eli että meillä on tietty kapasiteetti olemassa, minkä verran meillä on aivojen kuorikerros pystyy kiertämään tuolla kierroksia, ja sitten se kuumuus syö osan siitä, ja sen jälkeen se katto tulee vastaan nopeammin siellä, ja sitten on luonnollista, että tapahtuu virhepäätelmiä, ja voi ajatella myöskin näin, että tosiaan se, että ne ratkaisut sitten myöskin siellä työtehtävissä, että onko ne aina optimaalisia sitten, jos on liian kuumassa joutunut olemaan eikä ole tottunut siihen. Äärimmäisen tärkeä nosto tämän työturvallisuuden näkökulmasta ja tietenkin muutenkin, kun panokset voi tosiaan olla kovia tai suuria, niin tämä psykologinen puoli on todella tärkeä siinä, hyvä nosto. No miten sitten, jos me vielä mietitään harjoittelua ja ehkä sitä harjoittelun rytmitystä. Työrytmihän menee sillä tavalla, että 24 tuntia töissä ja 72 tuntia vapaalla, niin onko tuossa jotain sellaista, mitä
mitä sulla heti tulisi mieleen, että olisi hyvä niin kuin huomioida, jos sitä kestävyyskuntoa sanotaan nyt ainakin haluaa ylläpitää, mutta jopa kehittää, niin mitä siinä tulisi huomioida? Joo, varmasti se, että minkälainen se työvuoro on ollut, niin sillä on varmasti merkitystä, että mikä sun kapasiteetti on sen jälkeen lähteä tekemään niitä treenejä. Et kuinka vaativa se on ollut sitten, että onko se ollut enempi päivystysluonteinen vai onko ollut actionia sitten reippaammin, niin totta kai se on, voimavarat on vähän toisenlaiset sitten. Mutta jos sinä ajatellaan, että on 3 päivää aikaa tehdä sitten sitä harjoittelua siellä työvuorojen välissä aina, niin kyllähän siinä herkästi niin, että se ensimmäinen päivä voisi olla sitten joku tavallaan kevyempi, keskimmäinen ehkä vaativin, ja se 3. päivä taas sitten se voi olla vaativa harjoitus siellä sitten tai sitten vähän kevyempi, mutta miten sitä nyt sitten rytmittääkään. Et tavallaan se ensimmäinen työvuoron jälkeinen päivä, niin ehkä siinä mieluummin olisi se peruskestävyyspäivä sitten. Ja vaikka sitten se hitti jos sinne hengästymisharjoituksen tekee, niin se olisi siinä toisena päivänä sitten kenties, tai sitten 3. päivänä. Toisena päivänä voisi olla joku voimaharjoitus, pelityyppinen, missä on erilaisia intervalleja tulee sitten muuten. Jotain tämän tyyppistä ajatusta mä ehkä lähtisin rytmittämään, mutta varmasti yksilöllisyys siinäkin taas ja tosiaan se, että minkälainen oikeasti se työvuoro olikaan sitten edeltävää, että mitkä on voimavarat. Jos on täysin uupunut, niin välttämättä se peruskestävyysharjoittelukaan ei ole heti siinä ensimmäisenä päivänä, vaan tärkeämpää on levätä, palautua, jotta olet valmis tekemään sitten jotain järkevää. Miten tämä just, eli ehdottomasti, että mikä se työvuoro on ollut, niin se saattaa vaihdella hyvinkin paljon ja tietenkin se oma tuntemus sen mukaan. Jos tilanne ei ole sellainen, että heti tietää niin kuin omasta tuntemuksestaan aamulla, että tänään ei kannata harjoitella mitään, että kannattaa oikeasti keskittyä siihen lepoon, niin mitä sä siinä neuvoisit, että kannattaa kuunnella kautta, nyt kun meillä on paljon erilaisia teknologiajuttuja mahdollisuus käyttää, niin mihin sä painottaisit sitä, että jos on sopinut kaverin kanssa kovan juoksulenkin siihen työvuoron jälkeiselle aamulle ja miettii, että en tiedä ihan onko nyt siinä, niin onko tällä hetkellä se kondissa, että kannattaa lähteä, niin mihin sä lähtisit nojaamaan niin kuin siinä? Ehkä jos siellä on kaverin kanssa sovittu se, niin sehän on tietynlainen lupaus kumminkin aina olemassa siitä, että niin tässä mennään nyt sitten, niin ehkä mä tekisin niin, että mä kaverille vaikka soittasin, että mulla on pikkasen nyt semmoinen epävarma olo, mutta että käykö sulle niin, että mä lähden ainakin verkkaan mukaan sitten ja katsotaan se alun perusteella, että miltä rupeaa tuntua. Jos on tosi huono fiilis, niin mä jätän sen siihen. Jos sulle ok näin, niin tehdään näin. Tai jos halutaan pelata varman päälle, niin pystytkö sä siirtämään seuraavalle päivälle harkkaa sitten, että jos heitetään tässä jo saman tien tämän puhelun perusteella näin. Mutta että kuulostelisin tällä tavalla sitä olotilaa, koska joskus se on niin, että aamulla herättyä on väsynyt olo ja siitä huolimatta sitten kun lähtee verkkaamaan, niin sitten se olo onkin ihan kohtuu fressi aika nopeasti ja sitten pystyy tekemään ihan järkevän harjoituksen. Sittenhän meillä tosiaan erinäköisiä älykelloja, sormuksia, kaiken näköistä härpäkettä, mitkä kertoo sitten, että missä mennään ja näin, niin niissä mä mielellään seuraan semmoista trendiä. Että okei, yksittäisiä arvoja joo, vähän, että minkälaisia reaktioita mihinkäkin on tullut, mutta että meneekö se niin kuin järkevästi, meneekö se sen suunnitelman mukaisesti ikään kuin. Eli on hyvä, että joskus on niitä kuormittumishetkiä, kuormittumispiikkejä, mutta niistä pitää pystyä palautumaan. Ja yksi yksittäinen yö huono, yksi yksittäinen heikko aamunmittaus, niin ei se välttämättä tee mitään. Yhdestä pääskystä ei vielä kesää todeta tulleeksi ja ei yksi huono mittausarvo noissa puolissa, niin ei se pilaa kaikkea suinkaan. Mutta sitten jos tavallaan kaivaa liian syvään monttua sitten pitkän aikaa, niin sitten sieltä on pitkä matka kiivetä takaisin. Ylikuormitus iskee sillä lailla päälle. Mutta vähän tämmöiset apuvälineet kannattaa pitää apuvälineinä sinällään, että jos se joku älylaite kertoo, että nyt on huono palautuminen ja kannattaa harkita nyt sitten, että teetkö kevyyttä, niin harkitse, mutta tee itse se päätös.
Miten sitten, nyt kun mainitsit tämän, niin pakko kysyä, että hieman pidemmällä aikavälillä, niin mistä voi tunnistaa tällaisen ylirasitus kautta alipalautumis, jos on käsittänyt oikein, niin siinä on ehkä semmoinen pieni nyanssiero, jos on, mutta niin kuin tällaisen tilanteen, niin minkälaisia tunnusmerkkejä siinä kannattaa pitää silmällä? No, siinä varmasti on se, että se harjoittelu ei tunnu onnistuvan oikein hyvin. Siellä tuntuu vaikealta, varsinkin helposti on niin, että niissä kovemmissa tehoissa, että niitä ei jaksa tehdä. Ne on ehkä se ensimmäinen, mistä rupeaa sakkaamaan sitten, että kevyempiä vielä jaksaa tehdä ja voi olla jopa, että kevyellä lenkillä sykkeetkin on ihan matalia ja vaikuttaa sillä lailla hyvältä se tilanne. Mutta sitten kun yrittää mennä kovempaa, niin sitten vaan ei jaksa sykettä edes nostattaa kunnolla sinne ja ei saa irti sieltä. Että tämmöiset on niinku selkeitä merkkejä. Sitten semmoinen yleinen fiilis vähän, että ei paljon nappaa oikein mikään, niin se tietysti kertoo jo sitten, että nyt on kaiken kaikkiaan kuorma aika kovaa todennäköisesti. Ja semmoinen, jos nukkuu pitemmän aikaa heikosti, käy vähän ylikierroksilla siinä ja miettii kaikenlaista yöt ja näin, niin kyllä sekin kertoo, että ei ole ihan palautuminen normaalia sitten ja näin. Että niitä on monenlaisia asioita, joihin voi kiinnittää huomioon, mutta jos niin kuin tyypillisesti kestävyysurheilijasta puhutaan, niin se yleensä ajautuminen on hyvin pientä, että välttämättä se väsymys niin kuin suhteessa eiliseen tai toissapäiväiseen, mitkä vielä muistaa kohtuu hyvin, niin se ei ole kummonen se ero. Mutta jos pystyisi muistamaan tarkalleen, mitä se oli 2 viikkoa sitten, niin sitten se voisi olla se eron huomaisi jo. Ja silloin tavallaan hiljaa painutaan sinne väsymyksen pariin ja sen hahmottaminen voi olla vaikeaa. Sitten vaaditaan jotain just tämmöinen kovatehoinen harjoitus voi olla semmoinen, joka kertoo, että nyt tämä ei kulekaan ihan normisti, että missäs mennään oikein. Eli juuri nämä trendit, mitä sanoit tuossa, niin niitä seurata myöskin siinä niin kuin omassa tuntemuksessa. Kyllä se joo. Ja tosiaan se, että jos osalla on varmaan käytössä jopa tämmöinen harjoituspäiväkirja, tai sitten jos siellä on vaikka sykemittari tai mitä nämä älykellot, niin jos siellä on mahdollisuus tallentaa myös omia fiiliksiä sinne, että se on vaikka 0–10, että miten kuormittavalta se tuntuu tai miten palautuneeksi kokee itsensä, niin jos semmoisia pystyy sinne tallentamaan, niin voi palata vähän katsoa, että no hei, että miten tämä on mennytkään, että miten mä oon arvioinut omaa tekemistä sitten, niin ne olisi hyviä. Kyllä, joo, tiedän ainakin yhden kaupallisen applikaation, joka nimenomaan niin kuin sykemittari ja sitten applikaatiossa itsessään, niin siellä se ei tarvitse itse mennä katsomaan, vaan se tämmöisessä viikkoyhteenvedossa kertoo sulle, että hei, että olet nyt arvioinut harjoittelun tuntuneen tältä ja tältä ja verrattuna aikaisempaan se on ollut niin kuin parempaa tai huonompaa tai näin poispäin. Eli niin kuin tässäkin teknologia ei todellakaan niin kuin pelasta meitä kaikelta, mutta voi olla avuksi. Joo, se parantaa muistia tuossa tapauksessa sitten ehkä. Kyllä. No hei, tässäkin äskeisessä viittasit noihin sykkeisiin, niin otetaan vielä semmoinen käytännön asia siitä harjoittelusta, että sykealueet, ne herättää ainakin meidän laitoksella jonkun verran aina välillä keskustelua, etenkin sitten, jos se kestävyysurheilu yhtään enempää kiinnostaa ja haluaa jollain tavalla edes optimoida sitten sitä harjoittelua, että haluaa nähdä kehitystä. Niin avaisit sä tätä teemaa, mitä ne sykealueet on, mistä ne voi tietää ja ehkä ihan kärkeen jopa se, että tarviiko niitä tietää? Joo, eli mehän tiedetään, että kun suorituksen tehoa ruvetaan nostamaan sieltä hyvin kevyestä pikkuhiljaa kovempaa, niin sykevaste on aika lailla tietyllä alueella, niin se on lineaarinen siihen, että kun nostetaan tietty määrä suoritustehoa, niin samalla vastaava nousu tapahtuu sykkeessäkin sitten. Ja sitä kautta niin tätä sykettä voi käyttää seurantamenetelmänä, että mulla on tavoitteena pitää se tietyllä alueella, tietyllä teholla, niin tämä syke voi kertoa kohtuu hyvin sen, että silloin ollaan oikealla alueella.
Ja kestävyysurheilussa, kun puhutaan näistä eri intensiteettialueista, jos ajatellaan mitä yleisemmin nyt käytetään Suomessakin, niin peruskestävyys, vauhtikestävyys ja maksimikestävyys. Maksimikestävyys on se hapeoton harjoitusalue oikeastaan ja näin, niin niille saadaan sitten sykerajat määritettyä testeissä. Eli se voi olla tämmöinen vaikka niin, että juostaan 7 kertaa tonni. Ja lähdetään hyvin rauhallisesta vauhdista, kevyestä liikkeelle ja viimeinen on maksimaalinen aikakokeena se tonni. Ja pienillä portailla mennään ylöspäin, katsotaan mikä se sykevaste on, mitataan verenkierrosta laktaattipitoisuus, saadaan sieltä määritettyä nämä laktaattikynnykset ja sitä kautta ne alueet sitten. Ja silloin saadaan vaikka niin, että esimerkiksi minulla mun maksimisyke on suunnilleen 185, 187, jossain niillä kieppeillä nykyään. Ja mun anaerobinen kynnys, joka on sitten sen VK ja vauhtikestävyyden ja maksimikestävyyden rajana, niin se on jossain siellä 170-175 kieppeissä. Ja sitten tuo aerobinen kynnys on siellä noin 145 varmaan aika lähellä totuutta nyt sitten tällä hetkellä. Ja Semmoinen välikommentti, että mies on kunnossa. no ei vielä kerrottu, että saanko mä mitään aikaa niillä sykkeillä. Mutta sykkeen saan nousemaan kumminkin vielä. Siinä mielessä ihan hyvä. Mutta näillä raja-arvoilla sitten, että se peruskestävyys toteutetaan nyt tässä tapauksessa sitten vaikka siellä tyyliin 120-145 sillä välillä, niin silloin se on niin kuin laadukkaasti ikään kuin toteutettu oikealla alueella. Ja sitten jos mä haluan sitä vauhtikestävyyttä kehittää, niin sitten se olisi ehkä siellä 150-170 alueella. Ja silloin mä pyrin sitten välillä tsekkaan kellosta, että niin meneekö mä oikeeta sitä tehoa, mitä mä suunnittelin tekeväni sitä harjoitusta. Että tällä tavalla niin kuin päästään siihen, että se happohyökkäys ei sitten iske liian lujaa silloin, kun on tarkoitus tehdä niitä helppoja pk-reinejä. Yes. No ehkä itse asiassa voidaan jättää tämä, mietin jatkokysymyksenä siihen, että kuinka ja ehkä kenelle sitten nämä niin kuin sykkeiden seuraamiset on tarpeellista, mutta jos se on olennaista, niin voisit vaikka ottaa siihen kiinni näissä case-esimerkkeissä. Eli mä lähetin sulle ennakkoon pari tällaista täysin kuvitteellista tilannetta, ja idea on nyt se, että tässä on pari henkilöä, mä oon antanut sulle taustatiedot, jotka mä kohta luen, ja heillä on niin kuin tavoitteet myöskin sitten olemassa, niin sun tehtävänä nyt olisi tässä sitten kertoa, että minkälaista harjoittelua siellä niin kuin kestoa, intensiteettiä, ehkä lajia, niin sä näille henkilöille sitten suosittelisit, ja tietenkään ei oleteta, että tästä voi niin kuin tällaisella pohjatiedolla heittää mitään ihan kovin syvää luotavaa analyysiä tai ohjeistusta, mutta ehkä semmoinen jonkunlainen juttu, mitä vaikka nyt pari kuukautta voisi toteuttaa esimerkiksi, koska tietenkin niin kuin hyvin mainitsit, niin se vaste, mitä siitä harjoittelusta saadaan, niin se on sidonnainen siihen, että mikä se taso on tällä hetkellä, niin tietenkään samalla harjoittelulla ei voida niin kuin iankaikkisesti saada tuloksia aikaan. Mutta sen pidemmittä puheitta, niin mä luen täältä, eli ensimmäinen keissi olisi 55-vuotias palomies, jonka maksimaalinen hapenottokyky on tällä hetkellä 37 millilitraa kilogrammaa kohden minuutissa. Harrastaa voimaharjoittelua 2 kertaa viikossa, jonka yhteydessä sitten lämmittelyksi kuntopyöräilyä 20-30 minuuttia, kävelyä, satunnaisesti tämmöisiä kevyitä mailapelejä. Ja hän haluaisi parantaa kestävyyskuntoa, ja tavoite olisi sitten hapenottokyvyn säilyminen yli 36 millissä sinne 65-vuotiaaksi saakka. Ja hän olisi valmis panostaa nyt tämän paletin lisäksi, mitä hänellä on, niin parisen tuntia siihen kestävyysharjoitteluun viikossa. Niin mitä sä ehdottaisit hänelle? No joo, tuossa tartutaan heti siihen, että on tällä hetkellä kunto sellainen, joka pitäisi pystyä pitämään yllä 10 vuotta eteenpäin. Ja vuosikymmenen aikana tapahtuu noin luontaisesti heikkenemistä tuossa kestävyyskunnossa. Eli se on jotain 4-5 milliä, mitä tippuu tuossa 10 vuoden aikana. Ja itse asiassa siinä käy niin, että yli 50-vuotiaalla se tippuminen on vähän jyrkempää vielä. Eli tuossa tilanteessa tarvitsee tehdä oikeasti kyllä töitä, jos meinaa, että se kestävyyskunto
hapeutto pysyy yli 36 milli. Niin silloin entinen tekeminen ei välttämättä siihen riitä, vaan siihen pitää niin kuin miettiä tarkemmin, että mitä meinaa tehdä. Tuossa on hyvä, siellä on pari kertaa viikossa se voimaharjoittelu, koska se on hyvin olennainen juttu tuossa tekemisessä. Satunnaisesti kevyitä mailapelejä, sieltä tulee tämmöistä koordinaatiota ehkä ja just näitä suunnanmuutosjuttuja ja ketteryyttä sinällään sieltä. Kestävyyttä tulee lähinnä sitten tuossa kuntopyöräilyyhteydessä, mikä on lämpänä siihen voimareeneihin silloin varmaan pitää miettiä se, että mikä se laji olisi, mikä olisi luontevaa siellä lähteä sitä kestävyyskuntoa kehittämään. Jos se on se pari tuntia, minkä on valmis sinne lisäämään, niin ehkä mä sitä tekisin niin, että jakaisin ainakin sitä nyt alkuun pienempiin osiin sinne viikolle, että jos sieltä löytyy semmoisia rakosia, missä tehdä, niin onko se sitten 2 kertaa tunti tai onko se sitten niin, että siellä olisi yksi lyhyempi harjoitus, missä pystyisi tekemään niitä semmoista hengästyttävämpää harjoitusta ja toinen olisi sitten vähän pitempi. Jos se on 40 minuuttia ja tunti 20 minuuttia, sitten 40 minuutin aikana tulee se, että niin on alkuun 15 minuuttia verkkaa ja sen jälkeen tulee sitten joku semmoinen tyyppiä 4 kertaa 4 minuuttia, missä jonkun verran hengästytään, vaikka joku tämän tyyppinen harjoitus. Ja sitten toinen on sitten sinne lähemmäs 1,5 tuntia semmoista rauhallista liikkumista, jonka olisi olla vaellusta tai jos tykkää hiihtää, niin miksei semmoista sitten tai pyöräilyä. Ehkä niin kuin riippuen tietysti just omasta tilanteesta ja mitkä on mahdollisuudet sitten, niin sen mukaan miettiä sitä. Tai sitten niin, että se on vaikka jos sitä pystyy liittämään vaikka työmatkoihin, että se pystyy niitä kulkemaan, niin sieltä kauttakin voi tulla mahdollista lisää sitten, että sitä tulee sitä kertymää kaiken kaikkiaan. Ja sitten lähtee sitä miettimään sen, jos se on niin kuin tässäkin tapauksessa 10 vuoden jakso, niin sitten miettiä, että mihinkäs tämä on niin kuin mennyt sitten siitä. Ja jos yhtään kipinää löytyy lisää, niin sitten vaikkapa niin, että miten tuossa tapauksessa, siinä on kumminkin toi testaus kuuluu työhön, niin sieltä saa jonkinmoisia apuja varmaan myöskin tuohon, että mitkä olisi kenties ne sykealueet. Vai onko? Joo, eli etenkin sitten, jos oma maksimisyke on tiedossa, niin sitten ohjelma antaa kyllä tietoja niistä sykealueista, että sillä tavalla pystyy sitä niin kuin harjoittelua myöskin sitten niin kuin toteuttamaan. Joo, se on niin kuin yksinkertaisin tapa individualisoida harjoittelua on juuri tämä, että kun tiedetään se oikeasti se maksimisyke, niin sitten laskee sieltä jotkut prosenttiosuudet, niin vaikka ne ei osuiskaan just niihin kynnyksiin sitten, mitä me määritetään tuolla juoksumatolla vaikkapa, joko pelkästään laktaatista tai sitten hengityskaasujen kanssa niin se joka tapauksessa ohjaa vähän niin kuin erilaisia harjoituksia tekemään eri alueilla, niin se helpottaa. Ja löytyy yleisiäkin ohjeita niihin, mutta siellä justiin joku, jos lasketaan maksimisyke, perinteisesti kaavalla 220 miinus ikä. Siihen löytyy parempiakin kaavoja, mutta tämä on semmoinen ehkä, mikä muistetaan helposti. Niin esimerkiksi mun tapauksessa mun maksimisyke pitäisi olla nyt sitten 166 tällä hetkellä. Ja mä vedin 187 tuossa kesällä. Niin jos mä lähden sitten 187 laskemaan ne prosentit tai 166, niin tulee aika erilaisia harjoituksia. Et siinä mielessä se oma on tärkeä tietää silloin, kun lähdetään oikeasti siihen tavoitteelliseen toimintaan. Yes, kiitoksia. Sitten seuraava kaveri, otetaan vähän ikää pois, eli 45-vuotias palomies, täällä maksimaalinen hapenottokyky on tällä hetkellä 43 milliä, ja pikkusen erilainen on sitten tämä paletti, mikä hänellä on, eli kovatehoisia pallopelejä, esimerkiksi salibändi, padeli, lentopalloa 2-3 kertaa viikossa, voimaharjoittelua 1-2 kertaa viikossa, sitten tämmöistä kävelyä, muuta hyötyliikuntaa 2-3 tuntia viikossa. Ja hänellä on sama tavoite, eli sinne 65-vuotiaaksi, eli 20 vuoden päähän
säilyisi sitten 36 millissä hapenotto. Ja tämä kaveri ei koe, että hän tarvitsisi mitään varsinaista kestävyysharjoittelua sitten, koska hengästyy pallopeleissä ja nyt tällä hetkellä se tilanne on niin kuin kestävyyskunnon osalta kuitenkin vielä, jos ei hyvä, niin ihan kohtuullinen, niin mitä sä hänelle sanoisit? Joo, mä sanon, että paletti on kohtuu kivaa, koska siellä tulee, just jos ajatellaan salibändiäkin, niin siellä tulee varmasti juoksemista jonkun verran semmoista, mikä hengästyttää kanssa. Eli siellä tulee ärsykettä sinne yläpäähän, sinne hapeoton puolelle selkeästi reilummin. Ja sitten tulee jonkun verran kävelyä, hyötyliikuntaa, tulee sitä matalatehosta kestävyysharjoittelua. Tulee voimaharjoittelua pari kertaa viikkoon, 1-2 kertaa viikkoon, eli tulee sillä lailla nyt niin kuin, erilaisia asioita, mitkä on tärkeää olla siellä mukana. Mutta tosiaan se, että nyt jos tämä on se tuttu kaava, mitä on toteutettu, ja tällä hetkellä se 43 milliä on, ja pari vuosikymmentä pitäisi pitää sitten siellä yllä sitä, niin siinä aikana ruvetaan olemaan aika lähellä tota rajaa sitten loppuvaiheessa. Et taas sitä heikkenemisen jarrutusta jonkun verran tarvitsee tehdä. Ja siinä mielessä niin tuossa voisi olla hyvä miettiä se, että niin voisiko sinne johonkin kohtaan sitten tehdä, mikä tuo voimaharjoitteluosuus on, että kun siellä on tietyt voimaharjoitukset, minkälaisen verryttelyn hän tekee siihen, voiko siihen lisätä vähän sitä kestävyysharjoittelua, että tavallaan sinne tulee niitä annoksia jonkun verran lisää, määrää lisää niin kuin siihen tekemiseen sinällään. Et jos siihen alkuverryttelyä tulisi puoli tuntia sitten vaikka siihen voimaharjoitteluun, jotain sellaista, jossa kevyesti hengästyy sitten, että se on vaikka siellä peruskestävyysalueella tapahtuvaa, mikä on kuitenkin kohtuu helppoa sitten, niin joko niin, että menee lihasvoimin liikkumaan, pyöräilee sinne salille tai menee jalan tai sitten tekee siellä niin kuin selkeän semmoisen alkuverkan, missä otetaan kunnon lämpö siihen, niin se voisi olla se yksi juttu. Tai sitten niin, että hakee sitä, että löytyykö semmoinen yksilölaji, mitä voi tehdä, missä ikään kuin kuntoilee, pitää yllä sitä ja lähtee niin kuin hakemaan kokemuksia sieltä, ja mikä voi olla sitten vaikkapa 10 vuoden päästä 55-vuotiaana, niin taas sellainen, millä on isokin merkitys, kun on tykännyt tai oppinut tykkäämään jostakin tämmöisestä kestävyysliikuntamuodosta sitten, niin sillä pystyy pitämään yllä tuota. Ja riippuen sitten miten kovia noi pelit onkaan sitten, että jos siellä edelleen tulee viikoittain niitä reippaita hengästymisiä, niin ei välttämättä tarvitse sitten edes hakea niitä 4x4 minuuttisia, vaan riittää sitten semmoinen PKVK-alueen harjoitukset tuolla kestävyyspuolella. Mutta sinällään niin kuin hyvä lähtötilanne sinällään, mutta voi miettiä sinällään, että mikä olisi se, millä niin kuin pystyn vielä jarruttamaan sitä heikkenemistä tai jopa parantamaan sitä jaksamista. Saattaa olla, että jos tuosta pystyy parantamaan sitä kestävyyttä, niin nauttii myös tuolla pelikentällä sitten suorituksista paremmin, koska palautuu ehkä herkemmin, kun ei normipelin tilanteessa joudu niin tiukille, niin se tuntuu helpommalta. Yes. Ihan lyhyesti vielä, me ollaan meidän tämän sovitun ajan ihan täällä limitillä jo, mutta kysäisen sellaisen, mikä edelleen nousee välillä esiin ja liittyen tuohon, mitä äskenkin puhuit just tähän voimaharjoittelu, kestävyysharjoittelu, niin minkälaisia meillä on uusimmat tutkimustulokset siitä, että näiden kahden ominaisuuden kehittäminen, toki sielläkin on sitten eroja, voimassa on omat juttunsa, kestävyydessä on omat juttunsa, mutta semmoinen yleinen katsaus siihen, että tarviiko taktisen urheilijan pelätä sitä, että jos niin kuin samassa harjoitusjaksossa on kestävyysharjoittelu, voimaharjoittelu, syökö jompikumpi toista, kumpi syö toista, onko tämä niin kuin kuinka iso alue, kuinka paljon meillä on siinä niin kuin eri juttuja, pystytkö antaa jonkunnäköistä tiivistystä? Joo, isossa kuvassa niin pitää olla aika, sanotaanko, että kovaa se harjoittelu, jotta kestävyysharjoittelu sitten rupeaa syömään sitä voimaharjoittelua. Ehkä niin päin se herkemmin tapahtuu, että jos kestävyysharjoittelulla väsyttää enemmän itseään, ei saa ehkä niin
hyvin irti siellä voimaharjoittelussa, jolloin se ei kehitä sitten. Ja toki tässä tulee sitten vielä se, että niin kuin pyritäänkö lihasmassaa lisäämään, onko energiansaannit riittäviä ja kaikkea tällaisia juttuja, saatko oikeita ravintoaineita oikeaan aikaan ja monenlaisia juttuja sinällään, mutta niin kuin niitä, jos ajatellaan, että se on ylläpitävää, niin silloin se on aika helppokin, että sen riittävät ärsykkeet, niin pystytään, vaikka tulisi haastavia hetkiä, että joutuu tiputtaa harjoitusmäärää, niin kun sen intensiteetin pitää riittävän korkeana, niin se pystyy niin kuin selkeästi pienemmälläkin määrällä ylläpitämään sen tietyn tason. Mutta kehittymiseen tarvitaan tavallaan uudenlainen ärsyke, kovempi ärsyke kuin mitä aiemmin on tehty sitten. Niin siinä mielessä sitten näitä erilaisia asioita siinä pallotellaan. Kyllä, kyllä. Hei, tähän loppuun, nouseeko sulla mieleen jotain semmoista ihan olennaista, mihin me ei tässä otettu kiinni, tai sitten toisaalta, niin haluaisitko vielä jotain tiivistää tuonne katsojille kestävyysharjoittelusta? Joo, aika monipuolisestihan me tässä pohdittiin. Toki tunti on lyhyt aika kestävyysurheiluun sitten, että siinä on monenlaisia juttuja sitten hyvää niin kirjallisuutta löytyy, materiaalia sitten hakea kyllä, että niin niitähän löytyy erinäköisiä blogeja asiantuntijoiden pitäminä, mitä voi tsekata ja kurkistaa sitten ja löytyy tietämystä silleen ja tuossa itse asiassa aika lailla vuosi sitten niin mä olin joukossa kolmen kollegan kanssa kerättiin kestävyysharjoittelusta se viimeisin tieto ja kasattiin, että sinällään siellä on ihan tuoretta tietoa saatavilla, että vaikka kirjastosta käy katsomaan kestävyysharjoittelu nimellä kirjaa, niin sieltä löytyy sitten erilaisia asioita, mitkä vaikuttaa. Siellä on myöskin lämpöön liittyen ja siellä on huippu-urheilijan harjoittelusta kerrottu ja sitten on myöskin niin kuin peruskuntoilijan harjoitteluun ja näin, että sieltä voi käydä tsekkaamassa vaikka lisää infoa. On näistä kynnysasioistakin puhuttu sieltä ja monenlaista tällaista juttua. Mutta siinä on ainakin semmoinen, minkä tiedän, että hilkkaristi tein itsekin hommia sen kirjan eteen ja siellä on kaivettu satoja tutkimuksia, luettu siihen niin kuin vanhoja hyviä ja uusia tuoreita hyviä juttuja sitten, mistä on kerätty se tietämys sinne kirjaan. No sen verran sanon sulle tässä, että meillä on yksi toimintamalli, mitä me tässä kokeillaan hankkeen aikana, on tämmöinen, minkä mä olen brändännyt minikirjastoksi, eli kaikille työvuoroille, jotka hankkeeseen osallistuu, niin heille on asemille hankittu ainakin nyt alkuun niin muutamia tämmöisiä perusteoksia. Tämä on juurikin yksi niistä, eli se on mahdollisuus ihan siellä työvuorossakin päästä sitten lukemaan näistä asioista lisää. Joo, hyvä, koska siellä on niin kuin hyvin monelta kantilta pohdittu tosiaan, niin sieltä löytyy oikeasti, ja se pohjaa oikeasti tutkimukseen ja näyttöön sitten se tieto, että välillä tuolla somessa varsinkin, niin siellä mitä tiukemmassa kunnossa oleva ihminen lihaksikkaana kertoo tai kauniilla kropalla varustettuna kertoo asioita, niin se vaikuttaa vakuuttavalta, mutta välttämättä se tieto ei ole ihan pätevää sitten. Yes. Hei, Esa Hynynen, kiitos erittäin paljon tästä haastattelusta. Mä uskon, että tästä on todella paljon hyötyä monelle meidän täällä pelastusalan toimintaympäristössä. Hyvä, hienoa, kiitoksia ja ei muuta kuin tsemppiä kestävyyden kehittämiseen tai sen ylläpitämiseen.